Keihäskilpailun toinen kierros. Johannes Vetter teki tuloksen pohjalle 88-96 ja kansa on tullut katsomaan Kuortaneelle. Joko 90 metriä rikkoutuu toisella kierroksella, jopa stadion ennätys ja siitä lähtee hirmuisen yrityksen jälkeen Johannes Vetterin keihäs pitkälle tulee ja stadion ennätys yli 93 metriä. Vetter lunastaa lupauksensa ja antaa vastinetta pääsylippurahansa maksaneille. Saksalainen näyttää ja täräyttää, että Aki Parviaisen ja Tero Pitkämäenkin ennätykset Kuortaneella, ne on lyötävissä. Yli 93 metrin toisella kierroksella Johannes Vetter 93-59 ja kuvitelkaa, se ei ole kuitenkaan millään tapaa hänelle tämän kauden parasta, mutta se on pisintä mitä Kuortaneella on koskaan keihäskilpailussa nähty. Uusi stadion ennätys 93-59. Johannes Vetter, ylivoimainen keihäshahmo tällä hetkellä tällä planeetalla. Ja tuossa on ihan turha niin ottaa yksittäiseen tekniikkaan kantaa, koska äijällä on kyllä aikamoinen kone. Että sen näkee myöskin, että ruutia siellä heitossa on valtavasti takana. Että jos pysyy vaan terveenä, niin